Jatko työkalu. Jos et... Suunnitellaanpa sitten, mihin me mennään passiin. Vai pellon reunan kanssa? Niin, tuossa vaan. Niin, tuossa aina hiiman huoltakin. Tuossa. Tänne. Ilma. Sako! Täältä! Hyvä Sako! Eti! Missä se on? Eti! Hyvä Sako!
Siitä on mennyt ylite. No siinähän se. Kyllä kettu on kuollen. Ei mitään hätää. Hilimukka, tiellä se on. Tulee tänne. Ei vielä halus kyllä ilman juosta vähän ampumisen jälkeen. Niin. Tulee aimuka kahtomaan, mikä tiellä on, kun pertskule niin. Katoppa, mikä tiellä oli. Hö. Semmonen ketun retane siellä ilma oli, hyvä tyttö, niin. Voi, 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 voi. Hyvä. Hyvä. Niin, hyvä ilma. Oota, otetaan kettu pois. Hyvää hilimukka. Aika. Antti niihin mukka joki. Onko kettu siellä? Onko? Sano Hilmalle, että hyvää Hilmaa, taputa Hilmaa. Joo. No ne. Siis onkin tulee. Hyvä himmukka, tule, siinä se on. Tule vaan, niin. Hyvä. Ja vielä vähän heiluu, niin. Heiluu vielä vähän. Joo. Ei tule. Ei mene. Ei tule. Ota, ota vähän. Ja niin käy ehti kissa, missä kissa on. Mene, mene. Oho. Vittu, kun nyt on kiire. Perkele. Sinnekö se on mennyt? Niinkö? Hilma merkkaa kiveen alle. Mitkä on tuolla? Niin, tuo on tuossa. Nyppylän tuolta puolella. Elikkä silloin se pitäisi tulla tästä näkyvistä.
saa kiinni, on näköjään tuolta. Ota vaan se pois. Perkele. Vieläkö silmä räpsää? Johan olin työmaa. Hyvä. Hyvä kutsu. No niin, menepä nyt. Takakäpälä. Mene. Niin, on kaksi käpälä. Poikki. Sutki ei tule. No niin, minä ehti kettu. Hyvä Hilma, menepä ehti. Hyvä, mene. Mene etti kettu. Nyt lähti. Niin minä sanoin, oota nyt. Perkele! Kettu on... Kettu on nurite. Hyvä tyttö, hyvä kipe. Hyvä Ilma.